Ikaalisissa Noora, Terhi ja Johanna jatkavat päiväänsä pulikoinnilla, eikä karavaanimatkan jatkaminen tunnu vielä laisinkaan houkuttelevalta. Hyvä bugi. Nyt on urheiltuja, nyt on meitä hemmoteltuja. Mä oon nyt Sä oot syönyt. Mä menin vähän protskujuomaan ja nyt taas jaksaa. Nooran retkikunta päättää vaihtaa kuljettajaa ja jatkaa matkaa Ikaalisista kohti Kauhajokea Terhipuikoissa. En ole koskaan ajanut tämmöistä autoa. Mulla on itselläni semmonen pieni Toyota ja siinä ei ole edes takakonttia. Että näiltä pohjilta mennään. Anna mulle Noora jotain vinkkejä, miten tätä... Anna jotain vinkkejä. En mä osaa tätä aivan. Tää on just tää. Mitä te sanoitte? Tampere Vaasa niinkö? Oi. Ajaa. Selvä. Sä menit toi kaikki puut tuosta läpi. En mä nyt tossa keskiviivallakaan voi Ei, ajaa. liuku päälle, mä tuun ajaa. Selvä homma. Hankalan alun säikäyttäminä tytöt päättävätkin siirtyä takaisin alkuperäisiin ajojärjestelyihin. Ja ei kun Kauhajokea kohti. Siitä voi tulla Kauhajokea. Voi tulla.